Planeetta-uutisia sitten maaliskuulle, joka näyttää aika huikealta maaliskuulta sitten pitkään aikaan. Siellä on tosiaan Plutoin ja Saturnuksen ja Jupiterin yhtymä, johon vielä lisäksi tulee sitten Mars. Ja nämä on kaikki tosiaan tuon yhtymäaspektin sisällä, mikä näin astrologisesti on niin sanottu 10 asteen orbi. Ja tämmöinen on tapahtunut ennenkin, mutta ei ihan meidän iän aikana, kun katsoin, että se on vuonna 849. Okei, niinpä. Aika kaukana ollaan. Mitähän historiassa mahtui silloin tapahtua? Kyllä siellä varmaan jotain on, mutta tiedä kuinka tarkkoja historiankirjat siihen aikaan on sitten ollutkaan. Ja kyllähän tämä tietenkin, kaikkihan nämä syklejä niin tapahtuu seuraavankin kerran, mutta siihenkin sitäkin saadaan vähän odottaa. Se on 2755. Okei. No niin. Eli ollaan kuitenkin historiallisissa kuvioissa. Ja nimenomaan nytten maaliskuussa, kun tosiaan Mars tulee tähän ryppääseen mukaan. Ja yleensä kun Mars on ollut täällä näiden kavereiden seurassa, ja vaikka siellä on pelkästään tuo Jupiter, Pluto ja Saturnus seikkailu keskenään, niin kyllä se melko usein on sotaisaa aikaa ollut maailmassa. Ja siltä se nyt näyttää vähän tälläkin hetkellä, että ohjukset lentelee jo aika tiuhaa tuolla Syyriassa. Joo, se Mars on semmoinen vähän tulinen pakkaus, se aina laittaa asioita käyntiin. Joo. Niin se nyt sielläkin tälläkin kertaa sitten osoittautuu semmoiseksi. Joo, mielenkiintoisesti se, tämä niinku kulminoituu toi kriisi tuohon siihen, kun Saturnus tuli tuonne Kauriin merkkiin. Ja nyt on sitten pidettävä peukut pystyssä sille, että kaikki menisi mahdollisimman hyvin tässä jatkossa, koska tilanne tulee muuttumaan vielä tiukemmaksi sitten täällä, kun Jupiter tulee ensin yhtymään, tai Mars siis tulee ensin yhtymään Jupiterille tuolla 20. päivä ja sitten Plutolle 23. päivä. Ja sitten vielä Mars tulee yhtymään Saturnuksen kanssa sitten ihan kuun vaihteessa. Eli kun se menee näiden kaikkien yli, niin nämä on vielä semmoisia tietyllä tavalla vahvoja kulminaatiokohtia. Vaikka tämä energia on niin vahvaa nyt kaiken kaikkiaan, että mitään tarkkoja päiviä ei tietysti kannata yrittää ennustella mihinkään suuntaan. En sikäli, toi, kun sanoit, että Mars tekee Jupiterin kanssa sen yhtymän 20. päivä, niin siinä on kyllä semmoinenkin sattuma, että samana päivänähän sitten alkaa tämä oinaan aika ja alkaa niin sanotusti astrologinen vuosi, eli aurinko siirtyy oinaaseen silloin. Tämä on aina oinas aloittaa hyvin paljon asioita ja tässä on niin paljon tämmöisiä uuden alun merkkejä ilmassa nyt loppukuusta, että tämä on oikeasti iso paketti. Kyllä. Joo, se on tosiaan kevätpäivän tasaus silloin justiin samalla hetkellä, joka on ollut kautta aikoja semmoinen merkittävä aikajakso. Itse asiassa lähes varmaan suurin piirtein kaikissa kulttuureissa. Mutta sitten tosiaan näitä uusia alkuja. Saturnus siirtyy vesimiehen merkkiin 22. päivä ihan tarkasti ja Mars siirtyy sinne vesimieheen sitten 30. päivä maaliskuuta. Että aika sillä radikaalia tämä aika kaiken kaikkiaan tuntuisi olevan tässä nyt tämän maaliskuun aikana, siis moneltakin osaltaan. Joo, ja siihen painostavuuteen varmaan liittyy tuo Venuksenkin liike sillä tavalla, että ihmiset kokee sen asiat, jotka ei niin kuin oikein ole sen oman arvomaailman kanssa linjassa. Tämä alkukuukausi on sellaista, että Venus on aika painostavia kontakteja. Mutta sekin on jännä, että sitten yhtä lailla sekin loppukuusta alkaa sitten saamaan tästä isosta voimapaketista
tukee. Joo. Eli on tässä semmoinen omien arvojen ja ihmissuhteiden ja kaiken sellaisen niin kuin suhteen jonkinnäköinen aika isokin käännekohta varmasti. Ja kaiken lisäksi toi Venus on niin kuin omassa härän merkissään sitten siellä loppukuusta. Sehän menee sitten, se menee kyllä jo alkukuusta härkään, mutta kuitenkin se on härän hallitsija ja toimii niin kuin puhtaimmillaan härästä lähtösi. Joo, monenlaista virtausta on, että tuosta nyt voi päätellä sen, että vaikka tämä, ja joka tapauksessa tämä aikahan on isojen muutosten ja voimakkaiden muutosten aikaa koko maapallolla ja ihmiskunnassa kaiken kaikkiaan, mutta samalla tavalla sen voi sitten määritellä, että kyllä tämä tuntuu ihan joka ainoassa ihmisessä samanlaisena sellaisena mieluummin myötätuulena, eli semmoisena puuskana, joka tuuppaa asioita liikkeelle, ja kyllähän se pyrkii aina laittamaan sitä elämää ja asioita paremmin toimivaan järjestykseen, vaikkei noiden sotien osalta oikein sitä helppo ole uskoa, että niistä niin kuin mitään apua tälle elämälle olisi, mutta astrologisesti katsoen nekin on sitten tietyllä tavalla välttämätön paha, kun mennään tiettyyn pisteeseen, niin jotain vaan on pakko tapahtua, ja kun ihmiset on ehkä, sanottaisiko niin, että ollaan niin tyhmiä, että ollaan kovia tappelemaan, niin sitten kun se energia nousee riittävän korkeaksi, niin sitten se taistelu jonnekin synnytetään. No juuri näin, että yksilöiden kauttahan se kaikki tapahtuu kuitenkin loppujen viimeksi. Kyllä. Ja ihan vaan tietysti tärkeintä niin kuin meille tavallisille ihmisille, jotka ei olla noita ohjusnappeja painelemassa, niin on ymmärtää, että se energia on yhtä voimakasta ja yhtä ratkaisevaa siellä omassa henkilökohtaisessa elämässä. Ja kyllä niitä pelottavia joskus ne päätökset, ja niillä tällä hetkellä niillä päätöksillä on ulottuvuutta sen oman elämän ulkopuolelle, että voisi ajatella, että ei ehkä, vaikka tekisi minkälaisen päätöksen, niin ei voi ajatella, että se on turvallinen päätös. Mutta tärkeintä on tietysti pystyä nyt niin kuin ohjaamaan tätä energiaa siellä omassa elämässä, kuuntelemaan, että mikä itselle tuntuu siltä, että pitää tehdä, oli se sitten haasteellista tai sitten valtavan innostavaa, mutta molemmat on yhtä tärkeitä ja molemmilla on yhtä suuri rooli sitten sen tulevaisuuden kannalta. Joo, siinä varmaan tämmöinen yleiskatsaus maaliskuun osalta, ja aloitellaanko sitten oinaasta, ne ei ole malttamattomana odottaa, niinpä, mitähän kaikkea tässä tapahtuukaan. Joo, oinailla on kyllä ihan syytäkin odotella, että mitä tapahtuu, koska tämä kuvio tuolta neliömerkistä vaikuttaa sulkeutuvana neljönä tänne oinaan merkkiin, ja jos miettii, että kenellä niin kuin kaikkein suurin paine on sitä omaa elämää laittaa järjestykseen, niin ehkä se oinas tosiaan saattaa olla ainakin yksi painostavimmista merkeistä siinä mielessä. Joo, kyllä energia oinaalle taatusti tuntuu sen tyyppisenä, että ei pysty joustamaan oikein juuri mistään. Et se on niin ehdotonta. Joo, ja sen luottamus siihen, että kun se on tuommoisessa sulkeutuva neliömerkissä, niin sitä tukea ei ole kauheasti odotettavissa siitä lähipiiriltä niille päätöksille, vaan pikemminkin päinvastoin, että oinaat kyllä työskentelee semmoisten juttujen kanssa, jota se lähipiiri todella herkästi pyrkii vastustamaan ja estämään ja kieltämään ja tekee kaikkein mahdollista jäynää. Ja siihen tulee suhtautua sitten myöskin sillä tavalla, että se kuuluu asiaan nytten, ja asiat on tehtävä itsenäisesti ja keneltäkään lupaa kyselemättä. Et
muuta reittiä Oinaalla oikeastaan ei ole semmoisen edes jonkinlaisen rauhan säilyttämiseksi siinä omassa elämässä, että jos tässä lähtee kauheasti peesailemaan, niin se paha olo tulee ja saattaa lähteä jonkinlainen ohjuspatteri liikkeelle. Kyllä, ja totta noin, niin mä näen vielä asian sillä tavalla, että toi aurinko tosiaan, kun se tulee sitten vasta 20. päivä Oinaan merkkiin, niin mä näen tuon auringon sellaisena, joka niin kuin selkeyttää asioita aika paljon, ja sitä taustaa silmällä pitää jotenkin siihen suhteutettuna, niin alkukuukausi voi olla vähän semmoista oikeinkin levotonta, ja sitten ihan sitten se loppukuu ja siitä eteenpäin huhtikuun puolella aika pitkään on varmaan silloin, jolloin asiat näyttäytyy jotenkin selkeämpinä. Joo, onhan se Oinaan omaa aikaa ja aurinko tulee sitten vielä yhtymään Kiironille siinä puolen kuun jälkeen niin, tai loppukuusta kanssa, että kyllä siellä se on Oinas varmasti ihan hyvää poveria sieltä saa, ja hyväähän tämä kaikki on, kunhan vaan pitää elämän liikkeessä ja uskaltaa tehdä ne ratkaisut, jotka siellä mielessä kutkuttaa, niin ei mitään hätää, hyvään suuntaan ollaan menossa, ja se ahdistava olo ajaa johonkin, ja kun vaan ottaa niitä askeleita, niin se helpottaa aina välittömästi kyllä. Joo, siinä tietysti voi olla vaikeaa pitää mieli tyyninä, mutta siihen on hyvä pyrkiä. Joo. Härkä. Härän merkki tietysti on niin kuin on jo muutaman kerran todettu aikaisemminkin, niin hyvässä asemassa tuohon planeettaryppääseen nähden, ja täällä härät voi kyllä vetää kaikki purjeet ylös, ja mielellään saa vetääkin, ettei vauhtia ei kannata pelätä, että on oletettavaa, että vauhtia riittää ja sitä semmoista impulssia riittää niiden isojenkin päätösten tekemiseen elämässä, ja härkä on onnellisessa asemassa tässä, eli tulee sieltä hyvästä kulmasta tuo. Niin, lähes kaikki, mitä vaan tämmöisiä astrologisia kontakteja voi tulla, niin tukee kyllä härkää varmasti parhaiten kaikista eläinradan merkeistä. Joo. Kyllä se on suosikki näistä merkeistä, ja silti ei nyt yksikään merkki ei pääse sitten ihan helpolla, eli härän haastehan on sitten siinä, että kun se meno maittaa ja se tuntuu hyvältä, ja sitten lähipiirissä saattaa olla ihmisiä, joista olo tuntuu sitten tosi kurjalta, niin se, että pitää tässä sen oman linjan, niin kyllä se sitten edellyttää sitä rohkeutta luottaa siihen, ihan siihen vaan siihen omaan konkreettiseen fyysiseen etenemiseen, ja pitää aura maassa ja hevonen liikkeellä. Että. Kyllä, ja tosiaan niin siinä se kuukauden alkuosa, että vaikka se Venus siellä 5. päivä tuleekin härän merkkiin myöskin, niin se on aika haasteellisissa kontakteissa sitten. Se tekee muun muassa yhtymää Uranukseen, ja sehän tarkoittaa aina kaikenlaista uudistumista, ehkä irtiottoa ja tämän tyyppisiä asioita ja avarakatseisuutta ja niin poispäin. Loppukuusta tämmöiset niin kuin suhtautumiset muihin ihmisiin ja muuta, niin nekin sujuu sitten jo. Kantaa jonkinnäköistä hedelmää. Kyllä. Joo. Eli kyllä tässä härkä on sellaisessa positiivisen ratkaisijan roolissa, mutta yksin täytyy uskaltaa toimia. Mutta kun sen saa sinne päähän, jonnekin sinne tajuntaan, että mikä se oma rooli on, niin sitä ehkä pystyy vähän rohkeammin tekemään. Eli annetaan täältä härkäihmisille semmoista tekemisen virtaa hurjasti matkaan maaliskuun ajaksi. Joo, mä katsoin tässä karttaa pyöritin, niin ihan tuonne maaliskuun loppuun saakka, niin siellä 27.3. alkaen
Venus saa niin nättejä kontakteja hyvin monesta paikasta. Sieltä alkaa niin kuin Jupiterin sulkeutuvaa kolmio, Pluton sulkeutuvaa kolmio ja Marskin sieltä tekee samanlailla ja taitaa ulottua toi Saturnuksenkin ja Neptunuksen. Et kyllä toi aivan maaliskuun loppu, se on erittäin ihanaa aikaa. Kyllä. Siinä on mahdollisuudet kyllä suurimmillaan. Joo, härkä voi nautiskella kovasta vauhdista. Mitäs kaksoset sitten voi tehdä? Kaksoset on kanssa sellaisessa, sinne tulee niin kuin sulkeutuva 150, sulkeutuva kvinkunssi tuolta isolta ryppäältä, ja se on aika usein koetaan sillä jotenkin kanssa painostavana tai ahdistavana juttuna, ja kun se on sulkeutuva, niin siihen kuuluu semmoinen aaltoliike, että menee valtavan kovaa, sitten tullaan vähän matkaa takaisin ja sitten menee taas hirveän kovaa. Eli tämmöinen hetkellisten niin kuin takaiskujen sietokyky on kaksosten edessä. Ja jos sitä löytyy, niin tämähän on mielettömän hyvä aika. Semmoinen, jossa tapahtuu paljon asioita ja tukeahan tulee sitten. Tai niin oikeastaan ei tästä, eihän toi kaksosilla on sen lisäksi, että se nyt tulee toi 150 astetta, niin on toi Neptunuksen neljä, joka kyllä kaksosia varmaan tässä vaiheessa niin sitten osaa varoittaa niistä jutuista, jotka ei ole sitten siellä ihan kohdallaan siellä elämässä. Joo, semmoinen tähän Neptunukseen liittyen niin siinä pitää niinku osata pitää ne jalat maassa ja toisaalta myöskin niin kuin ottaa selvää semmoisista varoittavista aavistuksista. Eli ei tässä niin kuin semmoisella tavalla kovin sinisilmäisesti pidä suhtautua oikeastaan mihinkään. Että aina on kaikesta niin kuin merkit ilmassa olemassa ja kaksosen velvollisuus on sitten ottaa selvää, että mitähän ne mahtaisi tarkoittaa. Kyllä. Se on justiin, sitä niin kuin saattaa hiukan haitata, hätää häiritä justiin se, että no on todennäköistä, että kun ne merkit tarkistaa, niin täytyy ottaa kaksi askelta taaksepäin, mutta se on mitä nopeammin ne pari taka-askelta ottaa siinä välissä, niin sen paremmin saa taas sitä hommasta kunnolla kiinni. Mm. Eli sellainen ei ihan yksiselitteistä ole kaksosen aika, mutta jos ton, tai niin kuin muistaa, mitä justiin kerroit, että on osaa olla varuillaan ja pitää jalat maassa ja silti pitää tietysti uskaltaa myöskin mennä eteenpäin, että muutenhan ei niin kuin elämä etene kyllä minnekään. Kyllä, ja sama idea vielä toi Merkuriuksenkin sulkeutuva neljä sieltä peittää, eli tämä on kaksosille paljolti semmoista aikaa, että mihinkä lupauksiin ne nyt sillain ihan suinpäin kannata kauheasti uskoa, että jos niistä jotain aavistuksia herää, niin ne on tsekattava. Kyllä, ja helpottaa tietysti päätösten tekeminen itsessään. Saattaa tulla helpommaksi, vaikka ne on aika kriittisesti lähtenyt liikkeelle, kun Saturnus tulee sitten tuonne vesimieheen 22. päivä maaliskuuta, niin sehän on siinä vaiheessa sitten kolmiossa vesimiehen merkkiin, että varmaan helpoin aika sitten tehdä näitä ratkaisevia tsekkauksia, niin on sitten se loppukuu. Joo, kyllä. Ja tosiaan sieltä sitten, kun kuukausi vaihtuu, itse asiassa aprillipäivän aattona Mars siirtyy myöskin vesimieheen. Et sieltä alkaa sitten kyllä tosiaan niin kuin huhtikuun puolella löytymään tuota vesimiestukea, joka on siis oikeasti nätissä kulmassa jo kaksoisen merkkiin. Kyllä, siellä alkaa kaksosilla alkaa semmoinen positiivisen tekemisen aika, kun nyt tästä selviää tästä maaliskuun paineesta. Juu. Kyllä. No sitten rapu tietenkin saa tämän ison opposition tuolta, ja opposition
sitä voi niin kuin ajatella tämmöisenä, siis oppositio on niin kuin se on vastus, mutta se on hyvin selkeä vastus. Joo. Ja ohjaa kyllä aika tehokkaasti tekemään asioita. Kyllä. Eli rabu. Toisaalta myöskin ohjaa siihen, mikä ei vie eteenpäin. Nimenomaan. Siis täyttää ne asiat. Joo, ehkä se on vielä tehokkaampi ohjuri on se, että kun malttaa pitäytyä, me ollaan pois sieltä itselle kuulumattomilta alueilta, jotka kyllä varmaan tuntuu tuolla sydänalassa ja keuhkoissa ja selässä ja joka paikassa, niin että kun malttaa pysyä pois sieltä itselle kuulumattomilta alueilta, niin se energia suuntautuu sitten sinne, missä se kulkee sillä suurin piirtein joustavasti ja itsestään, että tämä on vähän semmoinen, että rapujen ei kannata kyllä kauheasti yrittää tehdä jotain, mieluummin kun kulkee sillä virran mukana, niin sitten jälki on parasta mahdollista. Joo, kyllä tosi nimenomaan justiinsa tekemiseen liittyen, niin toi Marsin oppositio mieluummin siinä aikana tekee vähemmän kuin liikaa. Nimenomaan. Et totta kai jos on hyvä inspis päällä, niin saa painaa vaikka kuinka, se ei ole koskaan kielletty, mutta sitä tunnelmaa kannattaa seurailla ja totta kai Neptunus on suhteellisen hyvässä kulmassa tuohon isoon stelliumiin, katsellaan sitä ravun kannalta, niin se intuitio ohjaa aika tehokkaasti tai hyvinkin tehokkaasti ja parempi on pitää kalenteri sillä sopivan avoimena, että pystyy seurailemaan sitä päivittäin, että mitenköhän nyt hoitelisi tämän päivän asiat. Joo, ja nimenomaan tähän samaan asiaan liittyen, niin Merkurius tämmöisen selkeän ajattelun planeettana, niin se on suurimman osan kuukaudesta tosi nätissä kulmassa rapuun. Mä näkisin sitä tilanne niin kuin ravun kannalta, tämä on hirmu selkeä. Sieltä tulee myöskin vielä tuo Uranuksen sulkeutuva sekstiili. Joo, ja Veenuksen, kyllä. Veenuksen, kyllä. Joo, ei mitään hätää, kun tuon oman linjansa ylläpitää, niin näyttää ihan, siis hyvältähän tämä näyttää. Puolensa rapu joutuu tietysti pitämään, koska monihan on pyytämässä kaikenlaisia asioita ja juttuja, mutta energiat kaikin puolin on aika tiukassa kontrollissa, eli ei sitä ei ole niin kauheasti jaettavaksi. Eli, mutta sen kun tiedostaa, niin ei mitään hätää. Kyllä, ja vielä sen verran voisi tuosta ravulle sanoa, että jossain määrin tämä energia nousee kyllä ravulla, kun tuo oppositioasetelma Saturnukselta ja Marsilta sitten alkaa hellittää, eli loppukuusta ja sitten huhtikuussa. Joo, kyllä. Selvä. Eli sitten leijona niin. Tulee kanssa tällaiseen 150 asteen kulmaa suhteessa tähän isoon stelliumiin ja sitten siellä pikkusen vaikuttaa toi Uranuksenkin neliö. Kyllä, ja leijonan merkki on sitten tämmöisessä jodin kärjessäkin. Osa leijonasta tuo Neptunuksen ja johonkin aikaan kuukaudesta sitten myöskin niin kuin Merkuriuksen. Ei Merkurius, ei varmaan ehdi ihan niin pitkä. Joo, ei ehdi. Mars ja Neptunus on aika lailla tuossa puolen kuun aikaa, niin tekee jodia leijonan merkkiin. Ja se voi olla, että se on niin kuin yksi semmoinen aika, jolloin on niin kuin hyvä tehdä jotain, jos on mielessä. Ja hyvä, jos on mielessä, koska tämä on sitten tosiaan tuo kuvio tekee avautuvaa kvinkunssia sitten tänne leijonan merkille ja se kuvaa aina isoja mahdollisuuksia vähän pelottavien ratkaisujen takana. Eli
Ne on tosiaan tunnelma sellainen, että hei, tästä nyt pitäisi tehdä jotain ja kova paine, että mitäs mä nyt oikein, kuinka mä uskallan tehdä tämän. Ja pitäisi vaan rohkaista mielensä, että mitään todellista pelättävää leijonilla ei ole, että niitä isoja päätöksiä ja ehkä kauaskin tulevaisuuteen kantavia päätöksiä, niin voinko hyvin luottavaisin mielin tehdä. Vaarallisempaa on melkein olla tekemättä mitään kuin tehdä jotain. No kyllä, ja tämä Jodi-kuvio on nyt niin voimakas, että ei leijona saa sitä toista kertaa kyllä sitten tämän elämän aikana. Joo, se on iso vaikuttaja, ja muutenkin tämä on tosiaan, voi miettiä, että tällä on koko loppuelämän kannalta iso merkitys, kun se tulee tämä kuvio tässä kulmassa, ja pistetään vaan leijonille paljon voimaa ja itseluottamusta sinne reppuun, koska itse ne päätökset sitten pitää tehdä, ja selvää on, että ihan kaikki ei niistä tykkää eikä niitä allekirjoita, mutta kaikille ne lopulta on ja tekee hyvää. No, juuri olin sanomassa samaa, että jos joltain merkitä rohkeutta löytyy, niin kyllä leijonilla sitä yleensä siellä repussa on luontaisesti, mutta nyt sitä kysytään ihan tosissaan. Joo, kyllä. Selvä. Mennään no joo, siinä. Toiseen onnenkantamoiseen täällä kartalla, eli maamerkki Neitsyt. On valtavan taas kanssa hienossa kulmassa tuohon vähän samaan tyyliin kuin härkä maamerkkinä, niin molemmat saa positiivisen kulman tuolta isolta ryppäältä. Ja Uranukselta myöskin. Kyllä. Et siinä ne nyt tosin on Uranus niin eri asteessa, mutta tarkoittaa käytännössä, että kaikille neitsyille nyt sitten kautta linjaan on tämmöisen maamerkkien virtaus kyllä olemassa ihan oikein hyvinkin puhaltaa purjeeseen, että toisaalta nämä aspektit on niin semmoisia helpon luontoisia, että se sit saattaa johtaa siihen, että niin kuin laiskuttaa polkee paikalla ja nautiskelee vaan pelkästään myötätuulesta, kun eteenpäinkin on aivan hirmuiset. Joo, se on totta, että tämä vähän houkuttelee semmoiseen liiankin positiiviseen ja optimistiseen asenteeseen sillä tavalla, että tunnelma on vähän sellainen, että kyllähän tässä kaikki menee hyvin. Mutta todellakin tämä kuvion idea on se, että nyt on mahdollisuus tehdä positiivisella tavalla ja hyvässä hengessä ja hyvässä energiassa pitkälle pitkälle tulevaisuuteen vieviä päätöksiä ja ratkaisuja. Eikä kysymys ei tosiaan ole pelkästään omasta elämästä, vaan siinä on koko se lähipiiri, joka on vaikuttunut tästä ja joka ilman muuta saa tukea kaikelta siltä, mitä neitsyt tekee. Liittyy tietysti kanssa intuitioon ja aavistuksien seuraamiseen, mutta niin kuin semmoiset asiat, joilla ei ole todellista pohjaa, niin neitsyt haistaa ne nyt kyllä tavallista herkemmin. Ja joo. Tietysti neitsyt on tätä Neptunuksen oppositioa harjoitellut jonkun aikaa, ja tämä piirre nyt tässä ajassa korostuu tosi paljon. Joo, se tulee tässä sillä lailla positiivisesti, että kun sitä vauhtia on ja mahdollisuuksia ilmenee läpi koko kuukauden, tulee erilaisia vaihtoehtoja eteen ja mahdollisuuksia tehdä juttuja, niin se on tavallaan semmoinen työkalupakin osa sitten se Neptunus siellä, että kun on tietysti osasta aika isojakin juttuja, että jos tulee semmoinen aavistus, että joku pitää tarkistaa, niin se voi turvallisin mielin tarkistaa, että mitään menetettävää ei ole niin kuin missään vaiheessa eikä oikein mihinkään suuntaan, että se tärkeintä on tosiaankin pysyä joka tapauksessa liikkeellä, että jos näitä aavistuksia tulee, niin niiden idea ei ole se, että pysäyttää sitä etenemistä, vaan kysymys on vaan siitä, että pidetään se suunta mahdollisimman hyvänä. Kyllä, juuri näin. Ja siirrytään vaan merkkiin
se tässä nyt on moni merkki, on kauheasti tyhjänä planeetoista, mutta ei vaaka varmastikaan ole vailla näiden planeettien vaikutusta, päinvastoin. Tämä iso stellium muodostaa tuolta avautuvan neliön vaakaan nähden, ja luonteenomaista näillä avautuville neliöillä on se, että siinä on aina tällainen korjaus ajankohta asioille. Avautuva neliö haastaa niin kuin rohkeuteen, ja sitä tässä kysytään, ja monilla, valitettavan monilla, asia niin kuin pysähtyy siihen kohtaan. Joo, se elämä näyttää kyllä ne häiriötekijät niin kuin hyvin voimakkaina, ja se on yksi, että vaaka miettii asioita ja pohtii niitä monelta kannalta ja monen ihmisen kannalta helposti. Ja nytten on kysymyksessä justiin ne sellaiset kompromissit, jotka ei ole, tai tähän mennessä tehdyt kompromissit, jotka ei olekaan vaale edullisia, niin ne näyttäytyy nyt siinä kaikessa karmeudessaan tai todellisuudessaan vaale. Ja ideanahan on taas erittäin positiivinen juttu, eli se, että vapautua siitä kiltteydestä ja ylimääräisestä diplomaattisuudesta, että sitähän tämä aika pyrkii tekemään ja ajamaan sitä vaan omaa elämää sinne enemmän itselle kuuluvaan suuntaan, ja piiskaniskut on aika kovia, jotka pyrkii sitä sinne viemään, ja se on hyvä, että niitä tulee, kun ihminen on vähän semmoinen, että ei me oikein tahdota uskoa, jos ei me saada oikein kunnon käskytystä välillä. Joo, ja se nimenomaan on juurikin tämä avautuva neliö. Aivan just että kukaan niitä asioita sun puolestasi ei kyllä tee, koska tämä on nimenomaan kehoitus tarttua itse toimeen. Että kyllä ne asioihin pitää nyt tarttua niin kuin itse. Sitten on ihan turha niin kuin odottaa tukea ulkopuolelta. Niin, näin se menee. Diplomatialla ei niin kuin löydä ketään tästä elämästä tämmöisen jakson aikana, että totta kai aina kannattaa olla ystävällinen, mutta ystävällinen voi olla silloinkin, kun pitää puolensa ja huolehtii niin kuin omat kuvionsa kuntoon. Sitä ei tarvitse tehdä vihassa, mutta sen voi tehdä rakkaudella lujasti. Ja sitä nyt toivotaan vaaoilta. Määrätietoisuutta. Kyllä, näin on. Skorpioniin sitten jatketaan matkaa. Joo, ihan kivalta näyttää Skorpionille minusta tuosta noi kuviot, ei siinä mitään. Joo, sekstiili tänne Skorpparin merkkiin, niin antaa kyllä aika hyvän työkalupakin myöskin Skorpioneille mennä omassa elämässä eteenpäin ja tehdä päätöksiä ja ratkaisuja sillai, niin kuin jopa tämmöisessä niin kuin flow-tunnelmassa. Joo, tässä on aika, tietysti Uranuksen oppositio helposti voi pitää niin kuin vaikeana asiana. Mä näen sen niin, että koska tuo avautuva sekstiili, sehän on luonteeltaan melko lailla semmoinen laiskan puoleinen, että siihen ei ehkä helposti tartu niihin asioihin, vaan jää ehkä sivuttamaan, mutta sitten toisaalta tuo Uranuksen oppositio, niin se antaa sitten sen rohkeuden olla niin kuin välittämättä liiaksi niin kuin ympäristön mielipiteistä tai tämän tyyppisistä seikoista. Ja tokihan sitten Neptunus ja Merkurius myöskin on avautuvassa kolmiossa. Kyllä tässä mahdollisuuksien aika on Skorpparilla aika nätisti avautuu. Joo, paljon. Että intuitio on aika isossa roolissa, tai todellakin isossa roolissa. Mutta kyllä sitten tosiaan se, tuossa on, tuli se missä kulmassa tahansa, niin tässä Marsin kavalkaarissa eteenpäin tai esiin tulossa, niin siinä on valtavasti voimaa, poveria, ja se vie, Skorpionin on vaan vähän niin kuin tarkemmin tiedostettava, että tämä aika on hyvää aikaa, ja että kannattaa tehdä
asioita, kannattaa laittaa asioita liikkeelle. Ja kannattaa myöskin irrottautua kaikista niin kuin, tämmöistä ahdistavista seikoista. Sitähän toi Uranus tuolta pyrkii Skorpionille kertomaan oppositiosta. Ja siellä nyt kun siellä on Venus, niin sitten on vielä vähän vahvempi se tunnelma niistä jutuista, jotka ei kuulu itselle tai joista tulee semmoinen tunne, että vankilaanko mä oon tässä joutunut. No kyllähän tämä semmoiseen itsenäisyyteen tosissaan niin kuin haastaa. Ja sinänsähän tämä iso stelliumi ei ole niin kuin semmoisessa kovinkaan paineisessa kulmassa Skorpioniin nähden. Juuri sen takia, sen kautta Venuksen ja Uranuksen oppositio tekee tosi hyvää tässä kohtaa. Niin on, se tuo vähän jämäkkyyttä siihen touhuun. Kyllä. Mutta siis hyvin voi vaan sanoa, että hyvä jakso Skorppareille. Jousimies. Jousimies. Sehän on kuukauden, myöskin tämän kuukauden planeetoista sinänsä tyhjä. Iso stelliumi on tuossa naapurimerkissä avautuvassa semisekstiilissä. Neptunus heittää sieltä Merkuriuksen kanssa ison osan kuukaudesta avautuvaa neliöä. Kyllä. Uranus sitten avautuvaa kvinkunssia. Aika lailla. Mitäs tästä nyt tuumattaisiin? Mä niin kuin sanoisin, että tässä on tällainen jousimies on vähän tällaisessa seuraajan roolissa tässä kuviossa, ja se antaa tietysti ihan omanlaisensa mahdollisuudet miettiä, että mitä tässä omassa elämässä tekee, että jotenkin näyttäisi, että nämä muutokset, joita iso muutos, joka tässä on tapahtumassa, niin se ikään kuin jättää jousimiehen sillai vähän niin kuin ajelehtimaan, että se ei kauheasti pakota. Se kyllä osoittaa tiettyjä alueita siellä elämässä, joissa voi tehdä niin sanottuja pieniä korjauksia. Että kysymys ei ole niin isoista jutuista kuin monella muulla merkillä. Mutta tärkeitä ne on silti niin kuin huomioida, että mitenköhän tämän voisi tehdä, mitä pientä korjausliikettä niin kuin voisi ajatella tehtäväksi, vaikka semmoista suoranaista pakkoa ei ole. No joo, kyllä mullakin tulee semmoinen, että tämä on vähän semmoinen sivustakatsojan rooli, ja se mikä niin kuin henkilökohtaisemmin eniten näistä osuu voimakkaammin on Neptunuksen ja Merkuriuksen kyllä avautuva neliö, ja niitä on syytä tosissaan tarkkailla tällaisia merkkejä, jotka kertoo, että tässä voisi jotain feikkiä olla, tai jos on ollut liian hyvä uskonen aikaisemmin, niin tämä aika tuo niitä esille. Ja siinä sitten vaan kiltisti myönnettävä, että uskoinpas liian helposti liian kauniisiin satuihin tai jotakin tämän tyyppisiä asioita. Eli hereillä sen asian suhteen, että millä on todellisuuspohja ja millä sitten ei. Joo, tämähän on sillai toi Merkurius saa hiukan poveria tuolta Marsin sekstiilistä ja oikeastaan Jupiterinkin sekstiilistä. Ja sillä tavalla se nyt muistuttaa vähän tavallista voimakkaammin justiin näistä omista uskomuksista tai illuusioista, joista tietysti Neptunus muistuttaa pitkään. Eli se on niin kuin muutaman vuoden jakso, jota jousimies on nytten käymässä läpi, mutta silloin nytten tällainen rooli tällä kertaa, että maaliskuussa voi seurailla ja katsella, että ja voidaan huomata tavallista helpommin, että missä joku yrittää viilata linssiin tai missä elämä ei ole sitä, miltä joku haluaa sen näyttää olevan. Kyllä. Juuri näin, ja Kauris on sitten myrskyn silmässä, tai miten sitä sanoisi.
kuinkahan se nyt sitten parhaiten sanoiksi pukisi, mutta joka tapauksessa tällä hallitsee tätä ryhmittymää ja todellakin tämä on niin iso tämä kuvio tässä, että sillä on tosi pitkä merkitys sitten tulevaisuuden kannalta ja kaurit niin kuin, käyttää tätä omaa hallitsijan sauvaansa kyllä harvinaisen tehokkaasti. Se on aina tämmöinen iso yhtymä, tarkoittaa niin kuin jonkun asian päättymistä ja mahdollisuutta uuteen alkuun. Niin, se ehkä tässä on isoin juttu, että hyväksyy näiden kahden hyvin voimakkaan energian läsnäolon. Eli se aina kun pistää uusia juttuja isosti ja voimakkaasti liikkeelle, niin elämästä häipyy jotain pois. Ja näitä sidosryhmiä meillä on kaikilla, että kun uusi vaihe alkaa, niin myöskin ne ihmissuhteet ja kontaktit tulee muuttumaan ja joitakin jää pois ja jotkut on siitä kovasti pahoillaan. Mutta se on kuitenkin luontaista tälle ajalle, että sillä tavalla tapahtuu. Ja täytyy nyt yleisenergiana sanoa, että erinomainen tämä ihan huippujakso tämä on kaurille. Kauriit muuttaa oman elämänsä lisäksi tosi monien muiden ihmisten elämää ja itse asiassa koko ihmiskunnan elämää. Ja siksi on hyvä olla niin kuin hereillä itsensä kanssa ja luottaa tällaiseen taikasauvaan tai valomiekkaan tai miksikä sitä ikinä kuvaiskaan sitä energialähdettä, jonka kanssa nyt heilutaan. Että kaurit tosiaan on sellaisessa aika tiukassakin paikassa. Tämä ei ole pelkästään niin hauskalta tuntuva juttu, että siihen sisältyy kyllä, kun se energia on iso, niin siellä vastustajatkin voi olla aika voimakkaita välillä. On vielä tiedostaa, että näin iso energiapakkausta sitten yksikään muu merkki tai siis itse asiassa hyvin harvat ei ole saanut niin kuin vuosituhansia. On tosi vaikutusvaltaiset kortit nyt näillä kaurilla. Kyllä. Joo. Sitä kannattaa seurailla, että missä oikein mennään. Se on ja tosiaan tehdä, luottaa siihen kaurilla kaikkein eniten kysymys siitä, että pitää luottaa siihen omaan tuntumaan ja uskaltaa ottaa niitä askeleita ja tehdä sitä hyvin itsenäisesti. Yes. Joo, tämä on niin, että poveri on nyt kauriilla ja hänen on näitä hyvä käyttää nyt sitten viisalla tavalla. Joo, kyllä. Olla tietoinen siitä vaikutusvallasta, mitä nyt on olemassa. Jep. Ja no sitten, vesimies. Joo, vesimies saa joksikin aikaa sitten sieltä loppukuusta Saturnussa seurakseen ja hetkeksi aikaa vaan se peruuttaa siellä sitten pois merkistä vielä myöhemmin kesällä ja tullakseen sitten joulukuussa uudestaan. Mutta sinänsä muuten suurimman osan kuukautta vesimiehen merkki sinänsä on tyhjänä ja tämä iso stellyymi tulee tuosta sitten sulkeutuvasta semisekstiilistä. Tämä on yksi sellainen palkkiojakson tyyppinen, jolloin asiat sitten sujuu omalla painollaan siitä pisteestä, mihin ne on sitten niin kuin tavallaan ansainnut. Joo. Joo, semmoinen yleisluontoinen juttu kyllä on justiin toi, että tämä on sellainen, jossa ei vaadita kauheasti tekemään mitään juttuja, mutta kysymys on siitä, että uskaltaa ottaa vastaan kaikkea mahdollista, mitä tapahtuu. Että yksi parhaita ja otollisimpia kulmia tämän ison stelliumin kannalta on sitten vesimiehen kulma, koska siinä tosiaan on kysymys
sen kaiken tähän asti eletyn, ei ainoastaan tämän, vaan edellistenkin elämien osalta, niin semmoisesta aika ruhtinaallisesta jaksosta, niin kuin parhaimmillaan, jokainenhan itse luo oman elämänsä ja jaksonsa, mutta noin yleisesti ottaen se on erinomainen aika, jolloin tulisi uskaltaa nauttia omasta elämästä ja katsella sitä, että mitä kaikkea hyvää tässä on ja olla valtavan kiitollinen asioista, joita omalle kohdalle sitten tässä tämän jakson aikana tulee. Joo, kyllä joitakin asioita tulee niin kuin ihan satumaisella tavalla kohdalle ja niin ne on hyvä osata ottaa vastaan. Kyllä. Siitä lähinnä. Siellä pikkusen tietenkin sitten on tuo Uranuksen ja Veenuksen haastekin jossain kohtaa, kun on avautuva neliö ja tämä liittyy sitten niin kuin siihen oman tilan ottamiseen ja ihmissuhteisiin, että onko niistä riittävästi tilaa, omaa tilaa ja näin poispäin. Tämä on avautuva neliö, eli siinä on vesimiehen omista valinnoista aika paljon kyse ja tarkasteluista, että saako tehdä omalla tavallaan asioita, onko se suhteet ja sosiaaliset kuviot sellaisia, että ne mahdollistaa sen oman vapauden toteuttamisen riittävässä määrin. Ja se on Uranus on vesimiehen hallitsija, eli sikäli tavallaan on aika lailla vesimiesmäisistä piirteistä tässä haasteessa kyse. Kyllä. Joo, se tulee yhtenä juttuna ja saattaa liittyä justiin tähän vastaanottamiseen, että kun paljon on tulossa, niin sitten havaitsee myöskin tavallista helpommin, että onko mun elämässä jotain, joka estää mua nauttimasta näistä lahjoista, mitä nyt on olemassa ja mitä on tarjolla. Ja jos sellaisia löytyy, niin se vapautumisen tarve on suuri ja irrottautuminen on ihan mahdollista ja helppoa. Se on kohtalaisen helppoakin tämän jakson aikana. Hmm. Ja kalat. Joo, kalat sitten. Tämä on sulkeutuva sekstiili ja suunnilleen samalla idealla stellyymi tuolta antaa parastansa myöskin kaloille samalla tavalla kuin vesimiehellekin. Se siellä on. Uranus ja Venuskin on tosi nätisti niin kalojen merkki. Kyllä. Kalat on hyvässä paikassa, hyvässä asemassa tämän koko kuvion kannalta ja toteuttaa oman elämänsä kautta semmoista intuitiivista etenemistä, intuitiivista edistymistä ja kaloilla on lupa nauttia näistä muutosaalloista, että tämä tulee, vaikka nämä on taas isoja juttuja ja koko ihmiskunnalle ehkä osaltaan aika traagisiakin, niin kalat kuitenkin pystyy näkemään niissä mahdollisuuksia ja pystyy sovittamaan niitä tähän omaan elämään todennäköisesti erinomaisella tavalla. Joo, toi on hieno oivallus, että vaikka aika globaalisti on haasteellinen, mutta ei kaloille, se osaa sen käsitellä. Joo, kalat pystyy olemaan siinä vähän tosiaan semmoisessa tarkkailijan roolissa ja sitten asettumaan semmoisiin olosuhteisiin, semmoisiin paikkoihin ja tekemään semmoisia valintoja, jotka sitten on itselle ihan ok. Tilanteeseen nähden menee hyvin, vaikka haasteita tämä aika ihan varmasti pitää sisällään aivan jokaiselle merkille. Siis tämä stelliumi tuolla. Kyllä näillä kuvioilla kalojen kelpaa uskennella eteenpäin. Joo. Hyvä juttu näillä. Eiköhän me tällä kuvilla päästetä jengi sitten elämään tätä omaa erittäin jännittävää erikoista aikaa, josta ei voi paljon sen kummempia ennustuksia tehdä, että aika näyttää, mitä se pitää sisällään ja on oletettavaa, että tämä on semmoinen koko meidän elossa olevan sukupolven kannalta käänteen tekevä jakso. Kyllä, ehdottomasti. Ja
on tosi hienoa olla, saada olla seuraamassa sitä astrologisesti, että minkälainen käännekohta tässä tuleekaan. No niinpä. Seurataanpa mielenkiinnolla ja pidetään energiat mahdollisimman tasapainoisina ja harmonisina omassa elämässä, niin se on ainoa, millä me voidaan vaikuttaa tähän kokonaisuudessaan melko sotaisalta vaikuttavaan tilanteeseen. Se on paras tapa toimia siinä. Yritetään olla sotimatta sen paremmin tuolla somessa kuin missään muuallakaan, niin saadaan se rauhata tänne taas nopeammin laskeutumaan. Joo, kyllä se sisäinen tyyneys on tässä kohtaa osattava löytää. Silloin tästä ajasta saa sen parhaimman irti. Kyllä. Selvä. Päästetään kaikki merkit vapaasti laitumelle sitten viettämään tätä maaliskuuta. Kiitos ja moro. Kiitos. Moi moi.